ihmiset. Ja ennen kaikkea kiitos KHV Fashionille, jolta sain tuossa viikonloppuna paketin, jossa tuli pari paitaa ja tämä äärettömän upea sininen huppari sopii vapaa-aikaan vaikka räppärille, treenaajalle, lenkille, ihan minne vaan. Tämä on hyvä. Tämä on suht lämmin ja myös voi käyttää vähän lämpimälläkin ilmalla, jos pitää päällään T-paidan, niin kuin minä teen. Ja sitten on KHV Fashioni. Se on vastikään aloittanut vaateverkkokauppa, joka on aloittanut tänä vuonna. Heidän valikoimansa on tällä hetkellä vielä vähän suppea, mutta ne pyrkivät päivittämään valikoimaan vaatteitaan vapaa-ajalle, on treenajille ja on hienompaakin tilaisuuteen vaatteita. Valikoimaan miehille sekä naisille. Mitä meikäläinen toivoo tässä, että te kävisitte oikeasti katsomassa heidän nettisivunsa www.khvfashion.fi. Sieltä löytyy valikoimaa, jos toisenlaista, Everlasting, Tap Outtia, jne. Laittakaa IG-seurantaa KHV Fashioni ja Facebookki KHV Fashioni, heidät löytää myös sieltä. Käykää tsiikaamassa ja löytäkää mieleisenne. Meikäläinen näyttää teille, mitkä paidat minä sain heiltä, mitkä on äärettömän siistit. Heidän valikoimassaan ei ole vielä hihattomia, mutta niitä tulee sinne pikkuhiljaa. Meikäläiselle he lähettivät juuri pari hyvää, siistiä, hihatonta ja kiitos oikeasti tosi paljon. Tää huppari on ennen kaikkea tällä hetkellä meikäläisen lemppari. Mä oon niin pitkään toivonut oikeasti, että löytyisi itselleen semmonen niinku sopiva ja siistin näköinen huppari. Ja mä oon melkein kuluttanut puhki mun vanhat hupparit. Ja nyt mä vihdoin viimein sain tällaisen. Ja Lee Cooperi on äärettömän hyvä merkki. Itsellään on muun muassa Lee Cooperin farkkuja ja T-paitoja. Mutta nyt mä näytän teille, minkälaiset paidat minä sain. No niin. Everlast. Tämä on oikeesti ihan tajuttoman hyvää matskua. Sopii vapaa-ajalle, sopii reenaamiseen. Jos te haluatte, että lihakset näkyvät hyvin ja on rintalihakset erottuen ja niin edelleen. Tehkää niin kuin minä. Ottakaa aina koko pienempi paita, koska täytyyhän lihasten näkyä, jos sellaista lajia harrastaa. Mä en ymmärrä esimerkiksi sitä, että minkä takia kehonrakentajat tai voimanostajat yleensä niin kuin peittävät lihaksiaan. Tai haluat olla semmosessa väljässä paidassa. Joo. Ja mitäs muuta? Under Armour. Tästä tuli yksi meikäläisen lemppareista treenipaidoista. Juuri sopiva tank top. Nämäkin on hemmetin hyvää matskua. Näytän teille, minkä näköiset noin on päällä. Everlast. Juuri meikäläiselle sopiva ja tarpeeksi tiukka. Under Armour. Hyvä. Tarpeeksi viileä. Sopii vapaa-ajalle, sopii reenaamiseen. Mitä unohdin mainita teille, KHV Fashionilla lippiksiä ja tulee vielä lisää ja varmasti muitakin hattuja. Käykäähän tsiikaamassa, käykäähän tilaamassa. Kiitos teille suuresti ja kiitos vielä suuresti KHV Fashionille. Meikäläinen dikaa. Kyllä.